Joo, tässä taas. Meksikossa yritetään taas huumepomon pidätystä. Tässä mä tein aiemmin jutun siitä, miten tämä El Zapotan kuuluisan huumeparonin poika, tällainen Ovid Guzman, niin kuin sinänsä, sitä yritettiin pidättää pari vuotta sitten. Lopulta presidentti joutui käskemään, että se piti vapauttaa, kun oli hemmetin moni ammuskelu ja muita vastaavaa. Myöhemmin sitten se pidätystä tehnyt poliisi niin kuin ammutti autoonsa, jossa oli parisataa luotia sinänsä. Aika vahva viesti tässä vaiheessa. Mutta nyt häntä yritetään uudestaan pidättää. Joku sanoi, että ne on pidätetty, mutta tämä kaupunki, jossa se on tapahtunut, on pistetty kiinni. Niin paljon, että tiesulkuja on tehty ja lentokonetta ammuttu niin, ettei se päässyt lähtemään. Tietysti ehkä tässä jotain on muuttunut, mutta tämä on aika mielenkiintoista tilanne. Tämähän on kaupunki, mikä tässä nyt mainitaan, mä vilkasin hieman huikseni, Sulikananin kaupunki. Onko siellä miljoona ihmistä? Kaupunki on pistetty kiinni, ihmisiä kehotetaan pysymään sisätiloissa, koulut ja hallintorakennukset pysyy suljettuna. Ja siellä niin kuin palaa hemmetisti, ammuskellaan katuja kiinni. Pormestari pyytää kaikkia olemaan poistumatta kotoa eri puolilla kaupunkia tehtyjen katujen sulkemisten takia. Eli palaneita ajoneuvoja, turvallisuusjoukkoja ynnä muita vastaavaa. Eli tässä on melkoinen sotku sinänsä. Ja tässähän on kai sinänsä, onko se USA:n presidentti tekemässä viikon parin sisällä vierailun tuonne Meksikoon, että ne puhuu jostain asioista, että niin, tässä on aika selvä viesti, että jotain olisi Meksikon hallituksen tehtävä, mutta huumeparonikin osoittaa, että niin, mekin voidaan tehdä jotain. Nyt nähdään, mitä tulee tapahtumaan. Me itse asiassa odotan mielenkiinnolla tätä. Katsotaan, että mitä huumeparonit ja muut vastaavat kartellit tekee. Ottaako ne niin paljon panttivankia ja sanoo, jos tämä lennätetään Yhdysvaltoihin, niin kuin sinne isänsä seuraksi sinne supermaksimaaliseen vankilaan ja takaan, että se tyyppi ei ikinä näe päivävaloa sen jälkeen. Niin huumekartellit pistää hemmetin koko kaupungin sekaisin ja muita vastaavaa. Mutta jos se vapauttaa sen, se osoitus siitä, että keskusvalta on hemmetin heikko. Mä oon käyttänyt tätä vertausta siinä, onko se Vedodalia ja Eurooppa sinänsä. Kuningas ja keskusvalta on heikko, paronit tekee mitä ne lystää. Ja tässä on ihan suora esimerkki Meksikon hallinnon vallalle. Se ei hallitse omaa kaupunkia. Ja jos se yrittää pidättää jonkun ihmisen, joka ei halua joutua pidätetyksi, se tekee vähän epämieluisia asioita. Tässä sanotaan, että tämäkin tyyppi oli vähän mielenkiintoinen, että vaati ylistystä ja muita vastaavaa ja tappo jonkun suositun laulajankin, joka ei halunnut hänen häissään laulaa. Että mielenkiintoista porukkaa tämä huumeparonit sinänsä. Eli tulitaisteluita kadulla, polttamista ynnä muita vasta, panttivankia ynnä muita tällaista mukavaa. Ja kaikki kunnoin niin kuin armeijatason tavaralla, niin kuin, että raskailla aseistuksella ja konekiväreillä ja muuta niin, että lentokoneet ei uskalla mennä. Armeija joudutaan kutsumaan apuntaan. No, sehän kai yrittää, mutta saa nähdä, pystyykö se siihen. Eli katsotaan, mitä tulee tapahtumaan. Hyvin ikäviä asioita kumminkin. Päättyy se miten tahansa. Tässä kaikki. Jatko.